Voi perro! No, Vaasan kaupungin kuntotekniikka ja rakentaminen toivottaa oikein hyvää ja rauhallista joulua kaikille tasapuolisesti. Ja olkaa ihmisiksi uutena vuotenakin, mutta huilataan vähän näin välipäivinä ja saattaa jotakin videoita tulla. Mutta eipä nämä työmaat täältä ainakaan mikään katuu. Mutta ei mitään. Kerran vielä oikein hyvää joulua ja uuteen nousuun ensi vuonna. Näkymisiin. No voi Ai. Ei käy kuinka.